mun kaksi kultaa, Jomi ja Asami. Jomi on kohta 5-vuotias dalmatialainen, joka sai pennut 10 kuukautta sitten, ja Asami on heistä yksi. Pennuista jäi Jomille ylipainoa, ja se on tärkeää saada alas sen takia, koska koirille ylipaino aiheuttaa sisäelimissä ongelmia, minkä nivelissä sekä myös selässä. Sitten meillä on ollut myös tärkeää pitää mielessä dalmatialaisten uraattikivet, joita nämä voi saada puriinista, jonka takia meillä on sitten taas ollut, että proteiinipitoisuus ruuassa pitää olla 25% tai alle. Niin, hyvä tyttö. Jomi, Asami! Jee! Hyvä!